Mitä teistä tulee, kun te valmistutte? Musiikkiteknologeja. Roudareita. Äänimiehiä. Bussikuskeja. Tai siis no, se on tietenkin itsestä riippuvaista, mutta kuskeja. Kaikkea, mitä ääneen liittyy. Terapeutteja, kokkeja. Kaikin näköistä. Niin. Joo. Mitä kaikkea täällä opiskella? Kaikkea musiikkiin liittyvää, erilaisten teknisten vempaimien käyttöä. Miten hyödyntää teknologiaa musiikkiin? Miksi te haitte tämän? No mä itse opiskelin toista allaa ennen tätä, mutta sitten kuitenkin koko ajan oli takaraivossa semmoinen ajatus, että kiinnostaisi lähteä musiikkia opiskelemaan. Ja sitten mietin asiaa ja tämä teknologiapuoli ehkä tuntui semmoiselta, joka kiinnostaa vähän enemmän, mitä tuo itse muusikkopuoli. Niin ajattelin sitä kokeilla ja sattuin pääsee sisälle ja täällä sitä nyt ollaan toista vuotta. Millaiselle tyypeille te suosittelisitte musateknoksi opiskelua? Tietenkin semmoiselle, jota kiinnostaa tuo nippeleiden ja nappeleiden kanssa värkkäily ja sitten ylipäätään pitää olla kiinnostunut mun mielestä soundeista ja soundin maailmoista ja kaikesta, mitä se musiikki pitää sisällään, ei pelkästään niin kuin soitannollisesti. Ja ehkä ihmisenä pitäisi olla semmoinen vähän edes ulospäin suuntautunut, että se kuuluu kans tälle alalle aika olennaisena osana. Millaista oli pääsykokeissa, muistatteko ollenkaan? Se oli tosi, ainakin itselle oli tosi semmoinen, miten se nyt sanoisi, jännittävä tilanne. Mutta opettajat oli aika semmoisia rentoja siinä tilanteessa. Ei tullut itselle semmoinen olo, että nyt ollaan tultu johonkin idols-tuomaristoon eteen, vaan siinä oli ihan semmoinen lepponen fiilis loppujen lopuksi. Ja kaipa se menikin sitten ihan jotenkin kohtuudella. Niin, tässä kun kerran olemme. Mutta mukavat pääsykokeet mun mielestä oli. Ainakin teknologiapuolella oli niin kuin monenlaista tekemistä siinä pääsykokeiden aikana. Mitä kaikkea tarvii osata jo tänne hakiessa? Semmoinen välttävä soittotaito ja lähinnä se motivaatio ehkä on se homma, mikä on kuitenkin kyllä päällimmäisenä. Että jos hakijasta huokuu semmoinen, että oikeasti kiinnostaa oppia ja tehdä näitä asioita, niin kyllä se otetaan huomioon siinä. Niin, että välttämättä ei tarvii olla hirveän kokenut teknologia. Ei todellakaan. Mistä kaikkialta teknoja voisi sitten mahdollisesti pongailla tuolta työelämän puolelta? Ainakin se näkyvin osuus on se keikat, live-keikat. Siellä tiskin takana on joku teknologi painelemassa nappeja, nostelemassa liukuja ja ottamassa haukkuja vastaan siitä, kun äänet tulee liian lujalla. Kyllä. Niin, keikat, festarit, aina niitä mustahupparisia reisitaskuhoususia. Pitkätukkaisia hippejä. Niin, niin kyllä. Niin. Ja studioista ja no sieltä nyt tarvemmin kukaan bongaa yhtään mitään. Että siellä ne on niin, suunnitelmien ovien takana. Kyllä, yksinäistä hommaa. Työllistymismahdollisuudet loppujen lopuksi on aika laajat. Tästä ei välttämättä itsekään tiedä, vaikka teattereihin saattaa joo ihmiset päästä töihin ja tähän kaikkeen. Melkein kaikissa paikoissa, missä on jollain tavalla, niin kun, jos tarvitaan jonkunlaista äänen vahviketta, niin siellä sitten yleensä joku on, joka sen asian on hoitanut, että se ääni kuuluu. Mikä täällä on ollut parasta? Saako vastata, että kaikki? Saa. Okei, kaikki. Tietenkin aika paljon asiaan vaikuttaa myös muut opiskelijat, ne ihmiset ja siinä ympärillä on, että täällä on semmoinen kiva henki, että muut kannustaa toisiaan ja auttaa toisiaan, että ei ole semmoista, tai semmoista tervehenkistä kilpailua ehkä on, mutta se ei ole semmoista, että ei ole kyräilyä. Niin, koitetaan painaa toisia alas. Täällä on niin kuin poikkeuksellisen hyvä ilmapiiri tässä talossa, että täällä on niin kuin uskaltaa tehdä asioita. Ja illat istutaan yhdessä tuolla aulassa niin ja vitsaillaan. Aamusta iltaan musiikkitalo. Niin. Kyllä. Kyllä.